Kaikella on aikansa, myös jokaisen talon vesikatolla. Onnistunut kattoremontti, millainen se on? Se on perusteellinen ja maksaa itsensä takaisin. Nämä miehet hoitelevat perusteellisesti. Hämeen katto ja julkisivu. Onnistuneessa kattoremontissa vanha puretaan huolella, rakenteiden kunto tarkistetaan ja tarvittavat kohdat korjataan. Kaikki tekeminen perustuu vahvaan osaamiseen ja tekemisen haluun. Kunnon kattoremontissa ammattimiehet tekevät töitä vuosien kokemuksella ja kunnon välineillä. Asiakas ei maksa turhasta. Sovittuja aikatauluja kunnioitetaan. Rakennusmateriaalit ovat ensiluokkaisia ja Suomen muuttuviin olosuhteisiin suunniteltuja ja valmistettuja. Kunnon kattoremontti viimeistellään toimivilla ja koko rakennuksen ikää pidentävillä räystäillä ja pellityksillä. Katto on se osa taloa, joka ottaa vuodenaikojen muutokset vastaan. Hyvin tehty kattoremontti suojelee talon rakenteita ja säilyttää rakennuksen arvon. Arjen peukutus kunnon kattoremontille. Sellaisen tekee Hämeen katto ja julkisivu.